Minä olen tämän kuunnelman kertoja. Minulla on kiviä taskussa. Katselen, kuinka kuukkelit lentävät taivaalla. Minä olen nyt Kuusitie 3 takapihalla, tarinan tapahtumapaikalla, erään Jalava-pensaan kätkössä. Laitetaan tähän väliin tunnari, mutta laita hiljaisella. Kuuluukohan tämä minun kuiskaukseni mihinkään? Vai yksinänikö täällä huutelen? Yksinään niin kuin se puu, joka kaatui metsässä ja josta filosofit edelleenkin väittelevät, että jos ei kukaan ollut kuulemassa sen kaatumista, niin onko se edes kaatunut? Ja missä on silloin vika, kun ei kukaan ole ollut kuuntelemassa? 9. jakso. Yhden vastauksen tähän on antanut Nietzsche. Hän sanoi, hittoako se sinulle kuuluu, onko täällä kaatunut puita vai eikö ole? Tämä Jalava, se on koristeltu kauniisti monenkirjavilla valoilla ja sen latvassa on läkkipellistä muotoiltu pajulintu. Tuossa keskellä takapihaa on pieni kumpu, jonka laella on Heikin rakentama preussialaistyylinen nelitorninen lumilinna vallihaudalla. Mutta nyt huomaan, että ovi avautuu. Sieltä tulevat isäpuoli ja äiti. Äiti lähtee viemään isäpuolta sairaalan päivystykseen. Mutta älkää huolestuko, hyvät kuulijat. Kyseessä ei liene mikään vakava vamma, kenties vain lonkkaan nyrjähtänyt, kuten siinä kuuluisassa Mekkalassa, jossa Jaakob nyrjäytti lonkkaansa painiessaan enkelin kanssa. Nyt kun katselen tässä kireässä jouluyön pakkasessa Kuusitie 3 ikkunoista kajastavaa valoa, minulle muistuu mieleeni, kuinka nuorena miehenä minulla oli tapana jahdata virvatulia. Kesällä 1977 olin Kestilän kunnassa Mulkuan kylässä ja näin siellä elämäni komeimmat virvatulet. Vaikutuin näkemästäni niin kovasti, että tein virvatuliaiheisen kuunnelman, elämäni ensimmäisen, jossa kaikkia rooleja näytteli Kai Hyttinen. Paitsi nuorta rakastajatarta, jolle äänensä lainasi elämänsä vedossa ollut Ritva Valkama. Mutta mitä? Pihaan saapuu auto. Valkoinen Mazda hyrryttää pihaan ja oho! Sieltä astuu ulos Rysty Rekmer. Ilman pizzaa. Taidankin vinkata hänet tänne Jalava-pensaan luokse. Rysty! Psst, tule tänne. No mutta se on kertoja Jalava-pensan alla. Teetkö kuunnelmaa? Teen kyllä, mutta mitä sinä teet täällä, Rysty? Tulin hakemaan Heikin systerin ja sitten me teemme pizzaa ja rakastelemme. Pizzamies Rysty vei Heikin systerin mukanaan. Heikki ja Minna ovat siis nyt kaksin sisällä. Minä aion nyt mennä sisälle ja jutella Heikin kanssa. Hyvää iltaa. Minä olen tämän kuunnelman kertoja. Minkä kuunnelman? Tämän kuunnelman, jonka pääosassa olet sinä, Heikki. Mitä tarkoitat? En ole näytellyt sitten kouluaikojen. Olin Oulun seudun paras Herodes. Tiedän. Toin teille sipsejä ja dippiä. Veisitkö Minna ne keittiöön, niin minä juttelen hetken Heikin kanssa miesten juttuja. No joo, mä vien. Heikki, olen nyt katsonut 9 jaksoa tätä sinun rimpuiluasi ja huomannut, että siitä ei tule oikein mitään. Meillä on enää 1 jakso jäljellä, joten nyt asioiden on edettävä. Sinusta on siihen, sen huomaan. Huomaan myös Minnan ihailevat katseet. Ja usko pois, minä huomaan. 32 vuotta kuunnelmien tekemistä on opettanut paljon rakkaudesta. Luuletko, että Minna pitää minusta? En luule, tiedän. Kyse on itseluottamuksesta. Siitä, että seisot päätöstesi takana. Pidä kiinni periaatteistasi,
Naiset arvostavat miehiä, joilla on periaatteita. Minulla on periaatteita. Niin on. Mutta näytä se Minnalle. Ja muista, joulu on ihmeiden aikaa. Ja missä on raskain mieli, siellä on myös 100 kieli. Hyvää joulua, Heikki. Hyvää joulua, Kertoja! Näinköhän mahtoi Heikki ottaa neuvoista vaarin. Ans kattoo.